Gluteenitonta, helposti ja turvallisesti. Gluteeniton ruokavalio on yhä yleisempi. Gluteeni on yksi vehnän, rukiin ja ohran proteiineista. Se on monen terveydelle haitallista hyvin pieninäkin määrinä, joten gluteeniton ruoka täytyy valmistaa huolella. Se ei ole vaikeaa, kun huolehtii seuraavista asioista. Jokaisen raaka-aineen gluteenittomuus on varmistettava tarkkaan, myös silloin kun olettaa raaka-aineiden olevan gluteenittomia. Gluteenittomat raaka-aineet säilytetään erillään, esimerkiksi muiden yläpuolella, ettei niiden joukkoon pääse gluteenia. Mikäli gluteenittoman annoksen valmistamiseen ei ole käytettävissä erillistä tilaa, pinnat ja välineet pitää puhdistaa huolellisesti. Suurin osa annoksista kannattaa suunnitella gluteenittomiksi, jolloin ne soveltuvat sellaisenaan mahdollisimman monelle. Tarjoilussa ja esillepanossa on tärkeää varmistaa, ettei gluteenia pääse sekoittumaan ruokiin. Tarjoilijankin on oltava perillä ruokien raaka-aineista. Myös takeaway-annokset pitää merkitä selkeästi. Tärkeintä on hyvinvoiva asiakas, oli hänen ruokavalionsa mikä tahansa.